parempi. Ota nää vaan ja älä toimituksesta. Kuule Jykä, sä et lähde mihinkään. Kyllä ne saavat siellä sen lehden tehtyä ilman sinuakin. Oletko kuullut sitä juttua, kun murtovaras oli varastamassa pöytähopeita? Murtovaras varasti pöytähopeita ja pimeästä kuului ääni. Minä näin, mitä sinä teet, ja Jeesus näkee myös. No, murtovaras jatkoi toimiaan ja ajatteli, että kai se on vaan minun omatuntoni ääni. Kun taas pimeässä kuului. Minä näin, mitä sinä teet, ja Jeesus näkee myös. Mennään vaan. Silloin... Mennään vaan. Mä soitan toimituksen. Jykä, täällä moi. On kipeä. Moi. Hyvä pois päältä. Hyvä hei. Hei. Koska maksat sen saatana satasen. Ei mun yhtään mitään. Lättyys tänään. Älä siitä välitä. Silloin murtovaras otti lampun esille, taskulampun. No. Suuntasi valokeilan ja näki siellä papukaijan. Ja taas sieltä kuului. Minä näin, mitä sinä teet, ja Jeesus näkyi myös. Tämän sanoi siis papukaija. Ymmärrätkö? Silloin mies sanoi, että onpa se helkkarin hyvä, että sinä olet vain pieni papukaija. Onneksi sä oot vaan papukai. Jolloin papukaija vastasi, niin, minä olen vain pieni papukaija, mutta Jeesus on meidän Dobermanni. Kauheis. Ei se mitään.